Tämä Anne Mattsonin Tellervo Koivisto-kirja on sellainen, että mä ihastelen Tellervo Koivistoa ja tämä on niin kuin hyvin kuvaava häntä ja hänen elämäänsä lapsuudesta tänne näin pitkälle, kun hän oli 80-vuotias. Ja sitten Meretti Mazzarella on sellainen yksi mun hyvin suuresti ihailemani kirjailija. Ja aikaisemmin olen ostanut kaikki kirjat, mutta nyt tällä hetkellä tämä on kirjastossani tilauksessa. Joten jatkan sitä kautta sitten kuitenkin Merete-fanina. Näin.